Tässä on Pentti. Pentti heittää rahaa roskiin. Hän omistaa kiinteistön, missä jopa 40% sähköenergian kulutuksesta kuluu valaistukseen. Ei kovin järkevää vai mitä? Pentti ei tiedä, että uusi valaistus voi maksaa itsensä takaisin parhaimmillaan alle vuodessa. Ei voi olla totta. Kyllä se vaan voi. Ota Pentti yhteyttä energiatiimiin, joka saapuu paikalle, kartoittaa nykyisen tilanteesi, valmistaa raportin ja ehdotuksen sekä toimittaa ja asentaa kaiken tekniikan. Eli kyseessä on todellinen avaimet käteen paketti. Samalla säästät luontoa, hillitset ilmastonmuutosta, säästät huoltokuluissa sekä saat paremman valaistuksen. Mitä nopeammin toimit, sitä enemmän hyödyt. Kirjaimellisesti. Lemkemin energiatiimin palvelu perustuu yli 30 vuoden kokemukseen energiansäästöprojekteista. Lemkem on suomalainen, luotettava 3 A:n perheyritys. Tee siis kuten Pentti, säästä fiksusti energiaa.